Joo, eli tänään on riftipäivä. Mihin me lähdetään? Kattoo riftiä. Chicago drifti. Chicago driftiä, Lahteen. Autot vaan menee aivan sivuuluissa. Putket paukkuja. Ja kumipalleja. Oot. No niin, tässä olisi tämä minun drifteri. Tällä lähdetään ajamaan sinne Chicago driftiin. Sivuluis vaan. Vai mitä? Mikä tämä on? Tämä on 1.6 Jetta. Bensiini. Vuosimallia 2006. Kyllä. Me ollaan vähän tämmösiä 1.6 bensamiehiä. Olla, niin olla. Pistää tuo. Es. Se on Meitä on koukku löytynyt ja... minulla ei tuommoista oo. Mutta mulla ei myöskään näitä tämmösiä. No joo, mutta minulla onkin työauto ja elämän auto. Pemaari meni siitä. Ollaan tosiaan Helsingissä. Ollaan Helsingissä. Kesä alkaa tulee. Aappo ja Valeri on taas koossa niinku Oli pari tietää oli väliä, mutta... Oli tuuraajia meikällä. Niin. Se on. Lähdetäänpä se Chicago. Lähdetään sinne Chicagoon, Suomen Chicagoon. Joo, heppa. Me ollaan nyt Lahdessa. Joo, siinä on Renkomäen Apsen kylti. Tuossa. Renkomäen Apsen. Mennään tuohon Kärkkäisen pihaan, jätetään auto sinne. Toinen, kun mun isoveli tulee kans, Juuso. Näette kohta voidaan esitellä sekin kohta tässä. Me ollaan siis tosiaan Valerian Aappi, niin kuin te kanavan nimestä näette. Niin. Sitten tulee vielä Juuso. Se Juuso tulee kans. Isompi veli, se oli toinen niistä kisakavereista, niin oli minun veli. Sitten tulee isompi veli tuolla. Kattoo meidän kanssa rifti. Ja kattokaa mikä meillä on takapenkillä muuta. Tuommoinen rinkka. Lentopoikien rinkka. Niin. Surkia. Missä meidän rinkka? Ei sanoo rinkkaa. Ei morje. Nyt paskojen jätkiä, joka lensi sinne Ivaloon. Teki jollain kusettavalla rahaa ensin ja sitten vaan lensi. Niin, ja sitten ne ei saanut edes rinkkaa mukaan. Ois joutanut kyllä hakemaan sen sieltä Ivalosta. Savua noussoo ja... Kohta ollaan mestolla. Kuuluja ääni. 3. osapuoli. Siinä on se mun isoveli, kenestä mä sanon. Se isompi isoveli. Isompi isoveli on siellä. Niin. Ai et. Ja kato mikä siellä. Kato. Oi. Sinne me mennään. Täällä valmista, joka pistetään Mika Keskikorpi. No niin, katsotaan. Vanhalla kilpurilla liikenteeseen. Vanha kilpuri, joka on vuoden vanha. Uusi kilpuri odottelee Espanjassa ensi viikonloppuun, mutta tämän viikonloppuun ensin. Siis tää on ihan käsittämätön laji. Kannattais joskus tulla kattoo. Kyllä. Meillä on no niin, käykö kamera? Kamera no niin. käy. Elikkä ollaan nyt saavuttu tänne driftitapahtumaan, eli Chicago driftiin, niin kuin ollaan varmaan näistä edellisistä klipeistä huomattu, niin tässä on varmaan tiedättekin tämän miehen. Julkimo. Niin, Julkimo. Siitä en tiedä, voi olla, että kannattaa esitellä, mutta Kivelän Markus ja... Joo, Kivelän Markus. Mauno Kikkailee nimellä tulee tehtyä vähän videoita. Joo, niin pari kyssäriä. Joo. Ensinnä Mankivat PV. No, molemmat on kyllä hyviä, mutta vähän mankin miehiä on, kun se oli ensimmäinen. Oikein, tuo on oikein hyvä vastaus. Entä Mersu vai Bemari, mutta tuolla on kyllä Bemari, joo, Mersu. mutta oikein hyvä. Mersu, ehdottomasti. Siis... Ei ollut myynnissä palaan Mersua. Et ottanut Backsmokeen yhteyttä ja kysellyt, että olisiko sieltä jotain? Otin, ei ne myynyt. Se on hänen serkkupojan vanha auto tuo. Joo. Niin joo, Haaponiemen Joonas. Ei oo Haaponiemen Joonas, kun se on se Lasse. Kataisen Lasse. Niin joo. Tämä Tiedän. kumppani. Joo,
Aivan kun nehän osti yhdessä tuo. Joo. Tai joku tämmönen. Serkkupoika. Serkkupoika. Joo, se on serkkupoika. Onko Lassilla nyt muuten oma auto? On. Sä ostat. Niin S15 Nissani vai 13 vai mikä se on? En oo ihan varma kumpi se on. Niin, mutta S15 sen keulahan kaikkiin niihin tulee yleensä. Niitä se herkästi tulee. Entä tämmönen kysymys? Jos tätä nyt ei lasketa tätä Findriftiä, kun sä oot niitten tallissa, niin sitten sen jälkeen heti seuraava, että ketä sä niinku kannustat täällä? Onko se sitten, mennäänkö Katalon tiimiin? Siellä ois Haaponiemi. Mä kannustan niin monia. No, nyt pitää sanoa joku. Jos pitäis joku sanoa. Parosen Joona, kun se jää Mersulle. No joo, ihan hyvä. Mennään sillä. Mäkin kannustan sitä heti Katalon jälkeen. Kyllä. Ei tarvita. Käy ostaa herkkua sille. Joo. Eikä me jatketa matkaa. Me jatketaan matkaa. Siinä oli Mauno haastattelu ja oikein hyvä mies. Kiitoksia ja palataan. No niin. Palataan. Yes. Morjes. Ei tarkempaa tietoa ole, mikä tässä on. No niin, elämme jänniä aikoja. Seuraavaksi Kaukonen vastaa Katalo Driftiä. Katalo Driftihän on siis ehdottomasti tämä meidän lempparitalli. Niin. Jos Serkkupoikki. No ei ihan. Ei minun serkkupoikki. Mutta ei oo minunkaan oikein ihan. Mutta kuitenkin. Niin. Jos se tuon Kaukosen puottas, niin on aika kova. Kohta se lähtee. Sataa vettä. Ensimmäinen märkä rota Katalolla ei oo vesikliin renkaita. Kaukosella on. Se tulee jälleen. Toistaiseksi tauolla siellä käsitellään jotain vastalauseita. Minulla ei sen enempää tietoa ole. Joten... No ei vissiin sitten ollut ihan vielä. Ootellaan. Ilmasta energiajuomaa ja sadeen loppu onneksi tässä. Valitettavasti näkyy kaukana Näkyy teltta tuolla, mutta Katalo tippuu. Joo, mutta se Katalohan hävisi. Eli voidaan lähteä kotiin. Kaukonen voitti. Ok, joo. On ne ihan mielenkiintoisia nuo loputkin matsit. Tästä tulee vielä mielenkiintoinen ilta. Kyllä se huomaa, että kun kierretään tuolla Euroopan kovin sarjaa ja näytetään vähän... Vintersin perään, vaan se on Bulldog, mutta kumminkin tämmönen Quick Change perä. Siellä on kunnon alustat, kunnon systeemi. Ihan tarkistaa kuskit toiseen kertaan liikkeelle. Ja näin siellä Asko pistääkin jo.
paistaa. Ja... Vettä sato. Ei se jää enää. Taitaa tulla kesä. Taitaa tulla kesä nimittäin. En mä tiedä, on täällä vähän vilipon. Kumi tuoksuu ja linnut laulaa. Ja... Meni Heinonen jatkoa, eli... Vedosta toiseen käytännössä täydellisiä liidejä koko ajan täällä. Sekin olisi kyllä hieno. Keskikorpi vastaan Kaukonen. Kyllä. Täällä on Kaukosen liidi. Tämähän voisi olla finaalikin. Mutta eipä oo, kun tää on tuolta... Top 8. Top 8. Kaukosen liidi. Jotkut on ajanut ennenkin autoa, hä? Nyt se spinnaa siihen, mutta vielä vaan sai taipumaan sen sinne. Epävarmaa siihen. Kaukonen ajanut lajittelussa TT1. Ihan uskomatonta. Niin vois olla. Ihan uskomatonta. Ai mä ajattelin tätä, toisella ei vaan riitä. Mutta ei ton Reilomme Heinosella on tehoputki. Niin. Ai jaa. Joo, kyllä se nyt kuitenkin... Ja Asko sieltä ottaa lähetysaseman maalle ja laitetaan puski liikkeelle. Osuuko Heinosella johonkin? En tiedä. Heinonen jatkuu anyway. No joo. Joo, se on. Neijän parhaan joukkoon. Niin, Mikan kanssa. Kyllä. Tästä parista jatkoon. Mauri.
Ja sieltä. Tästä parista. Heinonen toisena kuljettajana top 4. Siellä toiselta puolelta. Siellä on Heinosen lippuja. Muutama. Keskitorppi pikkusen voinut ottaa lähemmäs. Joo, pikkusen olisi voinut ottaa, mutta taas pinnaa vai Perkkiä seuraavassa. No niin, sekin on mahdollista. Pääpettä. Kulman hypistelyä keskikorvalla. Nyt pitää tarttua niihin liukavalsa. Varren liukavalsiin, joka se Perkkiä veti aivan uskomattoman hyvin. Mä veikkaan keskikorpea silti. No, en tiedä. Ihan sairas. Mihin suuntaan lippu näyttää vai pistetäänkö se pyörimään? Tästä parista finaaliin Tossi, vahvistatko sen, mitä me nyt oltiin näkemään? Keskikorppi lähtee himoon. Joo, eli siellä katsottiin hetken aikaa Ei siinä mitään. vitosklippiä, kun siellä... Menee bronssifinaaliin nyt liikkeelle. Heinonen vastaa Blacksmonen. Vähän pitkällä välillä, mutta hyvin tuli perässä. On chanssi vielä. On chanssi, mutta... Saa nähdä. Katsotaan nyt sitten, kun palkintoja on tapahtunut ja saadaan mahdollinen tiedon. No niin. Blacksmoke sai auton käyntiin. No sai joo, siellä oli vähän ongelmia. Ja suoristo lopussa. Se voi olla, että Perkkiö just voitti Chicago Driftin, mutta katsotaan vielä loppuun asti. Se on just näin, Asko pistää. Ei sulla jäi jotakin. Siinä oli hatchback.
Mitä se mun mielestä epäselvää ole, mutta odotellaan vielä vahvistus. Ja mitä sä Timo näet sä nyt uusimman? No, mitä siitä nyt sanoisi? Iirissä ei ole taas kerran, niin ei mitään sanottavaa, ei mitään. Otetaan kuskit ja autot järjestyksiä ja mennään palkintojen jakoon kohta. Nyt ei lippua näytetä, nyt voi lipun näyttäjä siirtyä. Joo, ne oli kisat siinä ja aika pieneksi jäi sitten loppupeleiltä tämän sisällön määrä, mutta käytiin vähän ainakin. Ja jotakin näitä. Ja nyt vaellettaa sitten. Joo, ja Perkkiöhän se tosiaan voitti niin kuin siinä viimeisessä klipissä nähtiin. Ilman perää sitten loppupelissä. Kyllä. Joona veti siltä vähän perää pois. Kyllikki. 11 tonnia sinne ja Hieno tapahtuma, ei siinä mitään. Oli ja kyllä siinä paukku ja ääntä kuuluu ja kumi haisi. Ja... Otetaan tuosta nuo meidän vehket. No niin, tässä sitä ajellaan sitten Helsinkiä päin ja Aappo ajelee siellä ja se ajelee tuommoista jettaa ja minä ajelen sitten Fiestaa ja Aappon kanssa viettiin hyvää reissu ja mennään sitten tuohon tyttöjen kämpälle vähän ehkä ruokaa syömään ja katsotaan mitä keksitään vielä illaksi. Ei varmaan tähän videolle tuu, mutta katsotaan.